tämä Veikko on täysin koditon ja tällä hetkellä orpo metsätyömies ja Anni taas on hyvin varakkaan yrittäjän tytär. Ja kohtalon oikusta he sitten löytävät toisensa ja aloittavat elämänsä uudisraivaajina. On mulla semmonen maatila. Se ei ole mikään maatila. Se on pelkkä valtion lohdutuspalkinto läpi ammutuille. Vähän niinku raivaajatarina, mutta myös rakkaustarina. Ja tästä on sanottu, että tässä elokuvan tarinassa yhdistyy Revenant ja Pienitalo Vreerialla merkillisellä tavalla.